Morjes, mä oon Rasmus Joki. Terve, mä oon Oliver Schüler ja me opiskellaan täällä Ikatalla hienopuusepäksi ja ollaan nyt 3. vuodella. Mä hain puolelle, koska mä oon oikeastaan pienestä pitää ollut niinku kiinnostunut puuasioista ja puuhommista tälleen yleensä, niin ajattelin sitten, että täältä on tullut ihan luontevalta ja en oo kyllä katunut. Kuulin tästä, että niin Ikatalla on näin hyvä puusepän koulu, niin sitten tänne oli pakko tulla. Täällä on sellainen tosi rentoa, että meillä on ensinnäkin tosi mukava porukka täällä ja sitten täällä saa tehdä niinku tosi paljon omia projekteja, että meillä ei ole mitään niinku tavallaan tiettyjä hommia, mitä pitää tehdä, niin saa niinku toteuttaa itteensä tosi hyvin. No, ekana vuonna opettaja ehdotti, että voitaisiin käydä tämmöisessä kisassa ja tuntui tosi kivalta silloin ja nyt ollaan sitten täällä 3. vuotta peräkkäin kisoissa. Joo, no tää on sille ollut ihan kiva kanssa, että tässä on päässyt tavallaan vertaa niinku omaa osaamista muihin ala-ammattilaisiin ja katsoo vähän, että miten pärjää tälleen niinku maanlaajuisessa kisassa. No kyllähän tässä nyt tietenkin vähän jännittää, mutta nyt kun ollaan niinku ennenkin oltu siellä, nyt tietää vähän, että mitä sieltä pitää odottaa ja tälleen. Niin. Ja sitten ollaan hyvin valmistauduttu kanssa, mutta katsotaan silti, että miten huomenna menee. Saa käyttää koekappaleita, että kaikilla koneilla saa olla koekappaleita, ei kun muut. Kiitos. Ja sitten oli eilen yksi kysymys, että ei ole... No, mun mielestä meni ihan hyvin. Ei siinä tullut oikeastaan sit niinku mitään isoja virheitä. Mallinteiden tekemisessä kesti aika kauan. Se on vähän harmi, mutta sai kuitenkin työn tehtyä loppuun saakka, niin ei sillä niin väliä ole. Joo, no sehän meni vähän niinku odotettua paremmin sillä että ei tosiaan tullut mitään isompia probleemeita siinä. Työ tuli ajallaan valmiiksi, niin hyvin meni. No, mä sain 95 pistettä ja ehdottomasti on tyytyväinen siihen. Siis sillä pääsin Suomen toisiksi parhaaksi, mutta jaetulla siellä kuitenkin, mutta erittäin tyytyväinen on. Joo, mulla oli 98, että yksi semmoinen pikkuvirhe siinä ja vähän hämmentää, mistä se 2 pistettä sitten meni, mutta en voi kyllä valittaa. No, vähän jännittää, mutta tähän nyt on treenattukin aika paljon, että katsotaan mitä käy. No, ihan hyvällä fiiliksellä. Vähän jännittää kans, mutta oletan, että kisa menee ihan hyvin. Ois mä aloitan. Kari Murro. Laji vastaava.
Ja meillä on ensimmäisen kilpailupäivän jälkeen hyvä tilanne. Työt edennyt hyvin ja näyttää siltä, että huomenna on vielä kiireinen päivä. Hyvin etenee. Joo, Järven Jaakko ja päätuomarina tuolta Puulon Oystä ja kisathan on mennyt tähän mennessä hyvin. Että työt etenee ja työturvallisuutta on noudatettu riittävästi, ei ollut mitään haavereita. Ja tästä jatketaan huomiseen torstaihin. Se oli hyvin mitoitettu tähän aikatauluun. Niin, oli aika monipuolinen työ ja hyvän näköinen loppujen lopuksi. Sen jos sais myytyä, niin olisi ihan jees. Semifinaali, no se meni yllättävän hyvin. Siitä ihan tyytyväinen ja pääsin sieltä sentään tänne SM-kisoihin, niin mikäs siinä. Ja nyt, no ei nyt ehkä tuntunut siltä, että olisi mennyt näin hyvin, mutta sitten se yllätti tuolla palkintojen jaossa, että oikeasti näin hyvin meni. Kisahan meni sillä aika hyvin, että aikataulutus pelasi oikeastaan alusta lähtien aika hyvin ja vaikka se nyt lopussa meinasi tulla vähän kiire, niin ei siinä ilmeisen hyvin toimi näköjään loppupeleissä. Juu, kisathan on ohi. Hyvin meni ja työn mitoitus onnistui Karilta kyllä hyvin, että osa sai valmiiksi ja muutamia jäi ihan vähän vaiheeseen. Niin sen puoleen onnistuneet kisat ja tuomarointikin onnistui hyvin, että ei tullut protesteja mistään suunnasta, että ollaan oltu tasapuolisia näköjään. Kyllä. Pojat teki tasaiseen tahtiin hienosti. Kyllä niin tasainen loppukirja oli. Kiire oli lopussa kova paine. Hyviä kilpailijoita, ihan mielettömän upeita kilpailijoita. Kelpaa. Kyllä, voittaja ratkaisi vasta kun mittailtiin, että ei tiennyt eilen vielä kuka voittaa. Kiitos kysymästä. Aivan loistavat. Tämmöistä emme ole kokeneet aikaisemmin ja ehkä antaa uutta pontta jatkoon ja aivan mahtavat pojat meille. Ja hyvä meininki. Tämä oikeastaan voi sanoa, että tosi hyvä lopetus tähän meidän dokumenttiin. Lähdettiin sieltä semifinaaleista ja nyt ollaan tässä poikilla mitalit kaulassa ja kotia kohta. Näin on. Ei mitään. Ensi vuonna taas uudestaan. Kyllä, uutta putkea. Hienosti meni. 20 vuotta edellisestä kullasta, että tuli hyvä sauma. Pidetään tekemisen menikin jatkossakin ja kyllä se tästä hyvä tulee. Hyvä tulee. Tai on jo ja vielä paremmin. Näin. Yes. Kiitos. Kiitos. Kisoihin valmistautuminenhan alkoi oikeastaan edeltävänä vuonna Suomen maajoukkueen kanssa tapaamisilla ja sitten ihan lajikohtaisilla harjoitteilla. Ennen kisoa meillä oli vielä expertin kanssa 6 viikon lähivalmennusjakso, missä sitten tutustuttiin yksityiskohtaisemmin ja tarkemmin itse siihen kilpailun työhön, mutta sitten myös siihen kilpailun sääntöihin.
Meidän matka Sveitsiin taittui suurimmilta osin pakettiautolla. Ajettiin ensin Ikalisesta Helsinkiin, josta sitten mentiin autolautalla Saksan Travemündeen. Hotelliyön jälkeen lähdettiin aamulla jatkaa matkaa kohti Sveitsin Baselia, jonne saavuttiin illalla pitkän ajomatkan jälkeen. No pari päivää ennen sitä kilpailua niin alkoi jännittää aika paljon, mutta sitten kun pääsi tutustumaan sillä kilpailupaikalla siihen lajialueeseen, niihin koneisiin, niin sitten se jännitys alkoi vähän raukeen siinä, kun täysi, että tämähän on aika tuttu juttu, että tähän on harjoiteltu tosi paljon. No siinä itse matkalla tuttu porukka ja Saksan kaunit maisemat auttoi viemään ainakin omia ajatuksia pois siitä kisatyöstä. Missäs me ollaan ja mitkä on fiilikset? Me ollaan täällä Sveitsissä Baselissa messuhalli ulkopuolella, missä nämä kisat järjestetään. Oltiin just aamupäivä tuolla kasaamassa kilpailualuetta ja tutustumassa näihin kaikkiin koneisiin. Sain sillä paikkani aika hyvin kasaan ja ruokailun jälkeen pääsee testailemaan koneita. Katsoo vähän miten ne toimii. No entäs mitkä fiilikset on? No pikkasen jännittää, mutta sillä omalla tuolla autoa ainakin nyt kun pääsi näkemään vähän, että millaisessa työtiloissa tulee olemaan tuolla, niin eiköhän tää tästä. Nyt ollaan täällä Baselissa messualueen ulkopuolella ja just tultiin tuolta sisältä ulos, missä on pystytty kilpailua pystyyn ja odottava tunnelma. Joo, mahtava tunnelma ja voisiko sanoa tekemisen meininki kyllä tuossa kun kasattiin paikkoja ja laitettiin vehkeitä kuntoon, niin hyvällä fiiliksellä ja kesäkomeimmillaan, niin mikä tässä? Kisoa edeltävänä iltana käytiin vielä koristelemassa mun työpiste kaikilla erinäköisillä Suomen lipuilla, ettei vaan kenellekään jäisi epäselväksi, että mistä maasta ollaan tultu. Me ollaan siis täällä avajaisissa nyt opening ceremoneissa. Täällä on vissiin meidät kaikki nostetaan lavalle ja puhutaan jotain, miten tää on ollut tosi vaikea matka päästä tähän. Ja otetaan muutamat kuvat, jos me päästään hotellille iltapalalle. Tässähän pitää muistaa, että tässä on 3 lajin avajaiset, eli nyt kun tämä on hajautettu 15 maahan, niin täällä meillä niin on ainoastaan 3 lajin avajaiset ja huomenna alkaa tositoimet ja kisa aamusta kello 10. Kisapäivän aamuna huomattiin, että osa meidän Suomen lipuista oltiin harmillisesti peitetty, mutta onnistuttiin mielestäni silti edustaa hyvin. En tiedä, vähän hikinen. Vähän olisi tarvinnut kiristää aikataulua. Jäi aika tiukille tää viimeistely, niin jäi vähän vaiheeseen, mutta ihan tyytyväinen, että kaappi on sen tämän kasassa. Katsotaan mitä huomenna käy. No en tiedä, tälle päivälle jäi vähän harmillisesti liikaa kaikkea työstettävää. Et periaatteessa olisi ollut parempi, jos kaikki ovet ja laatikot olisi saanut liimattua jo eilen, niin olisi jäänyt kaikkea viimeistelyä enemmän aikaa, mutta hyvä tässä tuli näinkin, niin katsotaan. No tää näihin kisoihin valmentautuminen ja valmistautuminenhan on ollut aika stressaavaa, mutta toisaalta tää on ollut kyllä ihan ehdottomasti se arvosta, koska tässä on tullut niin paljon opittua kaikkea uutta, kehitettyä omaa ammattitaitoa ja sitten ihan muutenkin tullut kehitettyä ihmisenä. Tää on ollut kyllä ihan kaikin puolin aivan mahtava ja upea kerran elämässä kokemus. Lähtisin uudestaan mukaan, jos olisi mahdollisuus ihan ehdottomasti.
Basel oli kyllä tosi hieno kaupunki, että siellä oli hieno päästä tutustumaan niihin paikallisiin ihmisiin ja sitten niihin omiin kilpakumppaneihin ja näkee vähän heidän eri työtapoja ja omia kulttuureja.